No, Sorsa aamulennolle tulossa. Tuolla jo ränkätys kuuluu, vaan tämä on nähty monta kertaa ennen. Miksi se on lukon? Linnut on yö ollut teille ja menet passiin ja ne ei tule ollenkaan takaisin. Katsotaan. Jospa sieltä joku tulisi. Ei oo käytykään tälle syksyllä, eikä oo paljon muuta kuin Sorsalla. Niin katsotaan, jos sieltä jotain tulisi. On passista koivua kohta. Sehän yllätti kanssa. Suhahti ja... nimenomaan suhahti. Ei perkele. Jaa. No niin. Uiju. Ah. Hyvä kun paikkasit. Ootin, että tulee mahdollisimman lähelle. Minä se ammuin 2 kertaa noin jälkimmäistä yli tosta. Vähän sorsata yli. No kahvikuppi. Ihan osunut hyvällä holilla heti. Ois ollut kun mulla oli kahvikuppi kädessä perinteisesti. Näitä saattais tuurilla tää Sorsaa lenttää tällä kelillä. Otetaan reenilintuna. Eikä taaskaan jäänyt vettä? Ei. Oli. Tuli kyllä ihan sylli tuo. Pomppasin vastaan taas. Se Otetaan vähän se oloinen aamu, mutta tässä saattaisi pitkä niin Sorsa lentää. Semmosta. Aha. Tarkoitus oli kyllä ampumaan tuon taimien. No minä katoin, että pitäisikö se toinen ampua. Tarkoitus oli vaan taimia ampua. Minä olin valmistava, että ammu tohon hyppyisen tois. Ja se oli vaan tarkoitus, että liian lähellä on tuo toinen. Ai niin sä ammut taemppa. Taimia. Miten se noin paljon puttoo? Ei vaan kun tämä sakana meille pomppasi ehti. Ai niin, se hyppysi. En tiedä. Alokkos.
Miksi se aina menee silleen, että kun minkä ekana valkkaat, niin se lähtee sitä fiivun alta? Vittu osuma ja minä vaihon litsuun vai eihän se kunnolla tullut. Niin se oli varmaan mikä jatko tuonne sitten. Niin. Merkkäs osuma ja minä että no ammu pois. Se ei ollutkaan ihan niin hyvä osuma. Piti tuohin näytti pitkällä kaulalla ja oli tossa. Hetkonen, se on. Elikkä tuossa on 2 tuossa nyt aika samalla. Se on ehkä vielä pikkusen. Onpa onneksi tämä kamera, mistä kahtoo sitten. Telekki on tämä, mutta... Joo, nyt ruvetaan sorsa etintää. Hyvä tämä peto täältä autosta hakemaan. Se on kylmä ja jännittää ja varsin niin jännittää. Niin... Siellä on Vennellä kaveri hakemassa paikka. Teo sorsaa tuolta veen puolelta ja Teo kyt. Sitten on Heinikosta nyt pitäisi löytyä 50 aina hinnoita, niin lähettää niitä Teuvon kanssa ehtiskelemään. Vai mitä? Vapaa. No tännempänä ehkä. Onko? Joo. Oisko taas naruu katkenut? Kukas sieltä löytyy? No sorsa, jes, tuohan tänne. Teu. Tuo tänne. Hieno, jes, eka sorsa. On iso rutsikin. Teu. Etsi vaan. No nyt löytyy telekkä. Teuvo. Hyvä. Tuohan tänne. Jes. Hyvä. Hyvä. Sieltä löytyy sorsa. Hieno. Jätä. Hyvä. Nouda. Nouda. Teo. Eti vaan. Tuonne lahukka ei uskalla laittaa Sehän kävi viimeksi sillä viisi, että käyttiin sorsalla, niin siru kiljasi tuossa pimmällä, kun oltiin pois lähdössä. Häntä poikki. 2 nikaamaa pois paikalta ja häntä poikki, niin siellä on nyt lyhkänen täpöhäntä saaristelemassa. Taas 2 täpöhäntä on nyt sataloissa. Täällä on joku sorsanäkki löytynyt. Hyvää Teuvoa, tuo tänne. Tuo tänne. Jes. Hieno. Jätä. Ammuttiko samoja? Varmaan samoja ammut. Hyvä Teuvo, tuo tänne. Teuvo. Tänne. Tänne. Hyvä, jätä. Jätä. Perhana kun ammuin sen väliin ohi. Minä ammuin kato ekalla. Varmaan samaa pompitettiin sitä. Osuu se. Teuvo. Yritin vaan kun vei... En tiedä menikö takkoa vai ees. No. Häh? Paikka! Paikka! Nouda! Paljon ennakko.
Joo, just käytti se sorsaa ehtimässä, se oli karkana. Jos passi vielä hetkeksi kahvin juontiin mennä, olisiko semmonen 14-15 heinuria, joku telekkä ja joku talviisuutta tälle aamulle. Yllätti positiivisesti, ensimmäinen aamulento tälle syksyyn. Yleensä ei oo kyllä saatu tähän aikaan vielä yhtään mitään, niin tämä oli vaan outoa. Pitää vielä heti passilla. Joo, jahti ohi ja siinä ammuttiin vähän koelinnuksi telekkiä muutaman tuossa, harvemmin tullaan niitä ammuttua. Mutta. Nätti aamu vai mitä tehdään? Katsotaan miten on pikkusen takkua.